Astuessaan kynnyksen yli Tartsan oli tarkkaavilla silmillään pannut merkille huoneen sisustuksen jokaisen yksityiskohdan melkein yhdellä ainoalla pyyhkäisevällä silmäyksellä. Huone ei ollut suuri, mutta se oli suurenmoinen suhteeltaan ja sisustukseltaan. Täyskultaiset pylväät kannattelivat kattoa, seinät oli päällystetty norsunluulla, lattia oli värillisten kivien muodostamaa mosaikkia ja sillä oli värikkäitä mattoja ja eläinten taljoja. Taljojen joukosta kiinnitti apinamiehen huomiota heti ihmisen nahka, joka oli parkittu päineen. Seinillä oli maalauksia, enimmäkseen varsin kömpelöitä, sekä tavanomainen eläin- ja ihmispäiden kokoelma. Huoneen toiseen päähän oli kahlittu iso leijona kahden kultaisen pylvään väliin. Se oli hyvin kookas leijona, jolla oli kimppu valkoisia karvoja harjassaan aivan keskellä sen niskaa. Siitä lähtien, kun Tartsan oli tullut huoneeseen, leijona oli mulkoillut häntä pahan suovasti, ja erot oli tuskin mennyt ja sulkenut oven takanaan, kun peto hyppäsi jaloilleen kauheasti karjuen ja ponkaisi apinamiestä kohti. Ketjut pysähdyttivät sen, ja se vaipui maahan muristen. Beltar ei pidä sinusta, sanoi Nemone, joka oli pysynyt liikkumattomana pedon hypätessä. Hän huomasi, ettei Tartsankaan ollut säpsähtänyt tai osoittanut millään lailla, että olisi kuullut tai nähnyt leijonaa. Se miellytti kuningatarta. Se vain heijastaa koko Katnen asennetta, Tartsan vastasi. Tuo ei ole totta, Nemone väitti. Eikö? Minä pidän sinusta. Nemonen ääni oli hiljainen ja hyväilevä. Sinä uhmasit minua kansani edessä tänään stadionilla, mutta en antanut surmata sinua. Luuletko, että olisin antanut sinun elää, jos en olisi pitänyt sinusta? Sinä et polvistu edessäni. Kukaan muu maailmassa ei ole kieltäytynyt polvistumasta ja jäänyt henkiin. En ole koskaan nähnyt sinunlaistasi miestä. En ymmärrä sinua. Alan ajatella, etten ymmärrä itseänikään. Leopardi ei muutu lampaaksi muutamassa tunnissa, mutta minusta tuntuu, että olen muuttunut hyvin paljon siitä lähtien, kun ensiksi näin sinut. Mutta se ei johdu yksinomaan siitä, että pidän sinusta, vaan ehkä enemmänkin siitä, että sinussa on jotakin salaperäistä, jota en pysty selittämään. Sinä kiihotat uteliaisuuttani. Ja kun uteliaisuutesi on tyydytetty, sinä kai tapat minut. Tartsan kysyi vähänen hymy huulillaan. Ehkä, myönsi Nemone naurattaen. Tule tänne istumaan viereeni. Haluan jutella kanssasi. Haluan tietää sinusta enemmän. Pidän varani, että et opi liikaa, Tartsan vakuutti mennen sohvalle ja istuutuen häntä vastapäätä. Beltar murisi ja kiskoi kahleitaan. Omassa maassasi et ole orja, sanoi Nemone. Sitä minun ei tarvitse kysyä. Kaikki toimintasi on osoittanut sen. Oletko ehkä kuningas? Tartsan ravisti päätään. Olen Tartsan, hän sanoi ikään kuin se selittäisi kaiken ja asettaisi hänet kuninkaiden yläpuolelle. Oletko leijonamies? Olet varmasti, kuningatar väitti. Se ei tekisi minua paremmaksi eikä huonommaksi, joten mitä väliä sillä on? Sinä voisit tehdä erotista kuninkaan, mutta hän olisi silti erot. Nemonen kasvot synkkenivät äkkiä. Mitä sinä sillä tarkoitat, hän kysyi. Hänen äänessään oli kiukkua. Tarkoitan, ettei ylhäinen arvonimi tee miestä ylhäiseksi. Voit nimittää shakaalia leijonaksi, mutta se on silti shakaali. Etkö tiedä, että minun otaksutaan olevan hyvin kiintynyt erottiin? Nemone kysyi, vai haluatko koetella kärsivällisyyttäni liikaa? Tartsan kohautti olkapäitään. Sinä osoitat kurjaa makua. Nemone kohottautui hyvin suoraksi, hänen silmänsä salamoivat. Minun pitäisi antaa tappaa sinut, hän huusi. Tartsan katseli häntä silmiin sanomatta mitään. Nemone ei osannut sanoa, nauroiko Tartsan hänelle vai ei. Lopulta kuningatar vajosi pieluksilleen tehden välinpitämättömän eleen. Mitä se kannattaa? Sinä et luultavasti kuitenkaan antaisi minun saada mitään tyydytystä sinun tappamisestasi. Ja olisihan minun jo pitänyt tottua tuohon uhmaamiseen.
Se, mihin sinä et ole tottunut, on totuuden kuuleminen. Kaikki pelkäävät sinua. Minä en pelkää ja siksi sinä olet minusta kiinnostunut. Sinulle tekisi hyvää kuulla totuutta useammin. Esimerkiksi mitä? En aio ryhtyä niin epäkiitolliseen työhön kuin kuninkaallisen henkilön käännyttämiseen, Tartsan vakuutti nauraen. Lakataan riitelemästä. Nemone antaa sinulle anteeksi. En minä riitele, Tartsan sanoi. Vain heikot ja väärässä olevat riitelevät. Vastaa nyt minun kysymykseeni. Oletko omassa maassasi leijonamies? Olen jalosukuinen, apinamies vastasi, mutta voin sanoa sinulle, ettei se merkitse paljoa. Ojan kaivajasta voi tulla aatelismies, jos hän saa tarpeeksi äänestäjiä, tai rikkaasta oluttehtailijasta, jos hän lahjoittaa suuren määrän rahaa vallassa olevalle puolueelle. Ja kumpi sinä olit, ojan kaivaja vai rikas oluttehtailija? En kumpikaan, nauroi Tartsan. Miksi sitten olet aatelismies? Paljon pienemmästä syystä kuin nuo kumpikaan. En ole jalosukuinen omasta ansiostani, vaan syntymäni oikusta. Sukuni on monta sukupolvea ollut aatelisia. Ah, Nemone huudahti. Niin kuin arvelinkin, sinä olet leijonamies. Entä sitten? Se tekee asiat yksinkertaisemmiksi, Nemone virkkoi. Mutta hän ei selittänyt enempää, ja Tartsan puolestaan ei ymmärtänyt sitä eikä kysellyt selitystä siihen. Itse asiassa hän ei ollut asiasta erityisemmin kiinnostunut. Nemone pani kätensä, pehmeän, lämpimän ja hieman värisevän kätensä Tartsanin kädelle. Aion antaa sinulle vapautesi, mutta yhdellä ehdolla. Ja mikä se on? Että jäät tänne. Et yritä lähteä Ontarista, tai minun luotani. Hänen äänensä oli kiihkeä ja hiukan käheä, ikään kuin hän yrittäisi hillitä tunteitaan. Tartsan oli vaiti. Hän ei lupaisi sellaista, ja niin hän ei puhunut mitään. Hän totesi samalla, kuinka helppoa olisi jäädä tänne Nemonen käskystä. Kuningatar kiehtoi häntä. Hänellä tuntui olevan jokin aavistuksenomainen, salaperäinen hypnoottinen vaikutus. Mutta Tartsan oli päättänyt, ettei hän lupaisi mitään. Teen sinusta katnen aatelisen, kuiskasi Nemone. Hän istui nyt suorana, kasvot liki Tartsanin kasvoja. Tartsan tunsi hänen lähellä olevan vartalonsa lämmön. Hänen sieraimissaan tuntui jonkin eksoottisen hajusteen tuoksu. Nemonen sormet puristivat hänen käsivarttaan niin tulisesti, että hänen sattui. Teetän sinulle kultaisen kypärän ja norsunluisen asepaidan, katnen komeimmat. Annan sinulle leijonia 50, 100. Sinusta tulee hovini rikkain, mahtavin ylimys. Viidakon valtias tunsi itsensä heikoksi näiden palavien silmien lumouksessa. Sellaisista asioista en välitä, hän sanoi. Kuningattaren pehmeä käsivarsi kiertyi hänen kaulaansa. Nemonen, katnen kuningattaren silmiin syttyi niille uusi, hellä valo. Tartsan, hän kuiskasi. Silloin aukeni ovi huoneen toisessa päässä ja sisään astui neekerinainen. Hän oli ollut hyvin kookas, mutta nyt hän oli vanha ja kumara. Hänen villava tukkansa oli harva ja valkoinen. Hänen kuittuneet huulensa olivat vääntyneet jonkinlaiseen irvistykseen tai hymynvirneeseen, joka paljasti hänen hampaattomat ikenensä. Hän seisoi oviaukossa nojaten sauvaan ja heilutellen päätään, tuo ikivanha puolihalvaantunut eukko. Odottamaton häiriö sai Nemonen ryhdistäytymään ja katsomaan ympärilleen. Äkillinen, äänettömän, mutta silti hirvittävän raivon puuska pyyhkäisi pois hänen kasvonsa muuttaneen ja pehmentäneen ilmeen. Vanha eukko koputti sauvallaan lattiaan. Hänen päänsä nyökytteli lakkaamatta kuin jollakin eriskummallisella kauhealla nukella. Hänen huulensa olivat vielä vääntyneet, ja Tartsan huomasi nyt, ettei se ollut mitään hymyä, vaan kammottava irvistys. Tule, vanha nainen kaakatti. Tule, tule. Nemone hypähti jaloilleen ja huusi vanhalle naiselle, Mdutse,
voisin tappaa sinut. Voisin repiä sinut palasiksi. Mene pois täältä. Mutta vanha nainen vain koputti sauvallaan ja kaakatti, tule, tule, tule. Nemone lähestyi häntä hitaasti. Kuin näkymättömän ja vastustamattoman voiman vetämänä kuningatar kulki lattian yli. Vanha nainen siirtyi syrjään ja kuningatar meni ovesta sen takana olevan käytävän pimeyteen. Vanha nainen käänsi katseensa Tartsanin ja ilkeä irvistys naamallaan perääntyi ovesta Nemonen jälkeen. Ovi sulkeutui äänettömästi heidän peräänsä. Nemonen noustessa oli Tartsankin noussut. Hän epäröi hetken ja otti sitten askeleen kohti ovia mennäkseen kuningattaren ja vanhan eukon perään. Silloin hän kuuli takanaan oven aukeavan ja askelia. Kääntyessään hän näki kynnyksellä ylimyksen, joka oli saattanut hänet Nemonen luokse. Voit palata Gennonin asuntoon, ylimys ilmoitti kohteliaasti. Tartsan ravisti itseään niin kuin leijona ravistaa. Hän pyyhkäisi kämmenellään silmiänsä yli kuin henkilö, jonka näkyä sumu haittaa. Sitten hän huokasi syvään ja meni ovelle, ja ylimys siirtyi syrjään päästäkseen hänet kulkemaan. Johtuiko hänen huokauksensa helpotuksesta vai kaipauksesta, kenpä sen tietäisi. Kun viidakon valtias lähti huoneesta, Belttar hyppäsi jyrisevästi karjuen niin pitkälle kuin sen kahleet antoivat myöten. 11. luku. Katnen leijonat. Kun Gemnon tuli asuntonsa olohuoneeseen Tartsanin Nemonen luokse tekemän vierailun jälkeisenä aamuna, hän tapasi apinamiehen ikkunan ääressä katselemassa palatsin aluetta. Olen iloinen, kun näin sinut täällä tänä aamuna, Gemnon sanoi. Ja ehkä yllättynytkin, vihjasi viidakon valtias. En olisi ihmetellyt, vaikka et olisi tullut ollenkaan takaisin, Gemnon vastasi. Kuinka hän otti sinut vastaan? Entä erot? Hän mahtoi olla iloissaan, kun näki sinut siellä. Tartsan hymyili. Ei hän siltä näyttänyt, mutta se ei merkinnyt mitään, sillä kuningatar lähetti hänet heti pois. Olitko yksin Nemonen kanssa koko illan? Gemnon ei tuntunut uskovan korviaan. Belttar ja minä olimme, Tartsan oikaisi häntä. Belttar ei näytä pitävän minusta sen enempää kuin erotkaan. Niin, Belttar tietenkin oli siellä, Gemnon sanoi. Se on tavallisesti kytkettynä kuningattaren lähelle, mutta älä loukkaannu, jos Belttar ei sinusta pidä. Se ei pidä kenestäkään. Tarkemmin sanottuna se ei pidä kenestäkään elävästä ihmisestä, sillä se pitää kovasti kuolleista. Se on ihmissyöjä. Kuinka Nemonen sinua kohteli? Hän oli suopea siitäkin huolimatta, että ensitöykseni loukkasin hänen kuninkaallista korkeuttaan. Millä lailla? Jäin seisomaan, kun olisi pitänyt polvistua. Mutta minähän sanoin sinulle, että pitää polvistua. Niin sanoi se ovella seisonut ylimyskin. Ja unohdit kuitenkin. En. Sinä kieltäydyit polvistumasta. Eikä hän käskenyt surmata sinua. Se on uskomatonta. Mutta totta. Hän lupasi aateloida minut ja antaa minulle 100 leijonaa. Gemnon ravisti päätään. Mitä taikakeinoja käyttämällä sinä olet muuttanut Nemonen siinä määrin? En mitään. Minut itseni oikeastaan tajuttiin. Kerron sinulle näistä asioista, koska en ymmärrä niitä. Olet ainoa ystäväni Katnessa ja haluaisin sinun selittävän monta merkillistä seikkaa vierailustani kuningattaren luokse eilisiltana. Luulen, etten minä eikä kukaan muukaan pysty ikinä käsittämään sitä naista. Hän voi olla hellä tai hirveä, heikko tai vahva vain muutamien sekuntien kuluessa. Yhtenä hetkenä hän on itsevaltias, seuraavana hetkenä jonkun orjan tottelevainen alamainen. Ahaa, Gemnon huudahti. Sinä siis näet minut sen. Arvaan, ettei hän ollut kovinkaan sydämellinen. Ei, myönsi apinamies. Itse asiassa hän ei kiinnittänyt minuun mitään huomiota. Hän vain komensi Nemonen ulos huoneesta ja Nemonen lähti. Merkillistä tässä kohtauksessa oli se, että kuningatar ei halunnut lähteä ja oli hyvin vihainen,
mutta totteli kuitenkin nöyrästi vanhaa neekerinaista. Mnutsesta kerrotaan monenlaisia tarinoita, ja yhtä niistä kuiskaillaan useammin kuin muita. Sitä tosiaan vain kuiskaillaan ja yksinomaan luotettavien ystävien kesken. Gennon jatkoi. Mnutse on ollut orjana kuninkaallisessa perheessä Nemonen isoisen ajoista lähtien. Hän oli silloin vain lapsi, muutamia vuosia kuninkaan poikaa, Nemonen isää vanhempi. Vanhat ihmiset muistavat, että hän oli kaunis nuorena, ja kuiskattava tarina kertoo, että Nemone on hänen tyttärensä. Noin vuosi Nemonen syntymän jälkeen hänen isänsä 10. hallitusvuotena kuningatar kuoli omituisissa ja epäilyttävissä olosuhteissa juuri toisen lapsensa syntymän aikana. Synnytettyään poikalapsen kuningatar kuoli. Pojan nimi on Alekstar ja hän elää edelleen. Miksi hän ei sitten ole kuningas? Tarzan kysyi. Se on pitkä juttu, johon liittyy paljon salaperäisyyttä ja hovijuonia, kenties murhakin. Siitä on paljon arveluja, mutta sen tietää vain kaksi nykyään elävää ihmistä. Ehkä Nemonekin tietää, mutta se ei ole varmaa, vaikkakin hänen on täytynyt arvata totuus jokseenkin tarkkaan. Heti kuningattaren kuoleman jälkeen Mnutsen vaikutusvalta kasvoi ja tuli näkyvämmäksi. Mnutse suosi Tomosta, joka siihen aikaan oli jokseenkin mitätön ylimys, mutta siitä lähtien Tomoksen vaikutusvalta ja mahti alkoivat kasvaa. Sitten noin vuoden kuluttua kuningattaren kuolemasta kuningaskin kuoli. Oli niin ilmeistä, että hänet oli myrkytetty, että ylimysten kapina saatiin vaivoin torjutuksi. Mnutsen neuvosta Tomos kuitenkin sai heidät tyynytetyiksi työntämällä syyn erään orjanaisen niskoille, jolle Mnutse oli mustasukkainen. Orja teloitettiin. 10 vuoden ajan Tomos hallitsi Alekstarin sijaishallitsijana. Tänä aikana hän luonnollisesti sijoitti omat kannattajansa palatsin ja neuvoston tärkeisiin asemiin. Alekstarin väitettiin olevan mielenvikainen ja hänet vangittiin temppeliin. Nemone kruunattiin 12-vuotiaana Katnen kuningattareksi. Erot on Mnutsen ja Tomoksen kätyri. Tämä tilanne on aiheuttanut ristiriidan, joka olisi huvittava, ellei se olisi niin murheellinen. Tomos haluaisi mennä naimisiin Nemonen kanssa, mutta Mnutse ei sitä salli. Ja siihen hänellä on hyvät syynsä, mikäli eräs toinen arvelu pitää paikkansa. Tämän arvelun mukaan Tomos eikä vanha kuningas on Nemonen isä. Mnutse haluaa Nemonen menevän naimisiin Erotin kanssa, mutta Erot ei ole leijonamies. Ja toistaiseksi kuningatar on kieltäytynyt rikkomasta vanhaa tapaa vastaan, joka vaatii, että hallitsijan on valittava puolisonsa Katnen ylimmästä luokasta. Mnutse haluaa erityisesti tätä avioliittoa, koska hän voi määräillä Erottia. Ja hän vastustaa kaikkia kiinnostusta, jota Nemone osoittaa muita miehiä kohtaan. Siitä epäilemättä johtui, että hän tuli keskeyttämään vierailusi kuningattaren luona. Voit olla varma, että Mnutse on vihollisesi, Gemnon jatkoi. Sinun on myös syytä tietää, että kaikki, jotka ovat olleet tuon vanhan eukon tiellä, ovat kuolleet väkivaltaisesti. Varo Mnutsea, Tomosta ja Erottia. Ja koska olen ystäväsi, sanon sinulle luottamuksellisesti, että varo myös Nemonea. Mutta unohtakaamme nyt Katnen julmat ja surkeat puolet ja lähtekäämme kävelylle, niin että näet, kuten sinulle täksi aamuksi lupasin, tämän kaupungin kauneuden ja sen asukkaiden rikkaudet. Gennon johdatti Tartsania vanhojen puiden reunustamaa puistokäytävää ylhäisön matalien valkoisten ja kultaisten talojen keskitse. Talot näkyvät vain vilahduksina ristikkoporteista, sillä muurit sulkivat taakseen niiden laajat alueet. He kulkivat 2 kilometriä kivettyä katua. Ohi kulkevat ylimykset tervehtivät Gemnonia. Jotkut heistä nyökkäsivät Tartsanillekin. Käsityöläiset, kauppiat ja orjat pysähtyivät töllistelemään outoa bronssinruskeaa jättiläistä, joka oli kukistanut Katnen vahvimman miehen. He saapuivat korkean muurin luo, joka erotti tämän kaupunginosan seuraavasta. Mahtavat portit, jotka nyt olivat levällään sotureiden vartioimina, avautuivat kaupunginosaan, jossa asui arvostetuimpia käsityöläisiä ja kauppiaita.
Heidän pihamaansa olivat vähemmän tilavia, heidän talonsa pienempiä ja vaatimattomampia, mutta kaikkialla näkyi ilmeinen hyvinvointi, jopa yltäkylläisyys. Tämän alueen takana oli toinen vaatimattomampi, mutta täälläkin oli kaikki hyvässä järjestyksessä ja siistiä. Missään ei ollut merkkiäkään köyhyydestä, ei ihmisissä eikä heidän kodeissaan. He näkivät täällä kuten muissakin kaupungin osissa silloin tällöin kesyn leijonan, joka kuljeskeli vapaana tai makasi isäntänsä pihaportilla. Äkkiä apinamiehen huomio kohdistui heistä vähän matkan päässä olevaan leijonaan. Peto makasi miehen ruumiin päällä ja söi sitä. Katunne eivät näytä olevan täysin turvalliset jalankulkijoille, huomatti viidakon valtias nyökäten päätään aterioivaa leijonaan kohti. Gemnon nauroi. Kuten huomaat, jalankulkijat eivät tunnu erityisemmin häiriötyvän, hän vastasi viitaten ihmisiin, joita kulki leijonan ja sen saaliin ohitse, väistyen vain syrjään ne kohdatessaan. Täytyyhän leijonien saada syödä. Tappavatko ne paljonkin asukkaita? Hyvin harvoja. Mies, jonka tuossa näet, oli kuollut ja hänen ruumiinsa heitettiin kadulle leijonien syötäväksi. Leijona ei häntä tappanut. Näethän, että mies on alasti. Se osoittaa, että hän oli kuollut ennen kuin leijona kävi häneen kiinni. Jos henkilö kuolee eikä ole ketään, joka voisi tai haluaisi maksaa hautajaiskustannukset, ruumiista päästään tällä tavalla eroon, mikäli kysymyksessä ei ole sairaustapaus. Ne, jotka kuolevat sairauteen tai joiden omaiset voivat kustantaa hautajaiskulkuen, saavat viimeisen lepopaikkansa Xaratorissa. Mutta varakkaatkin usein pitävät parempana leijonille heittämistä. Kuten tiedät, me täällä Katnessa pidämme leijonia arvossa, eikä ole häpeä tulla leijonan syömäksi, pikemminkin päinvastoin. Katsohan, meidän jumalamme on leijona. Syövätkö leijonat pelkästään ihmislihaa? Tartsan tiedusteli. Eivät toki. Me metsästämme lampaita, vuonia ja norsuja tenarissa saadaksemme niille ruokaa, jos ihmislihaa ei ole tarpeeksi niiden kunnolliseen ruokkimiseen. Emme voi antaa leijonien olla nälässä, muuten niistä tulee ihmissyöjiä. Eivätkö ne siis koskaan ruoan takia tapa ihmisiä? Kyllä, aina silloin tällöin, mutta semmoisen tavan omaksunut leijona tapetaan. Sitä paitsi vain muutamat harvat lemmikkileijonat saavat kulkea vapaasti kaduilla. Kaupungissa on noin 500 leijonaa ja vain muutamia harvoja lukunottamatta ne ovat aitauksissa omistajiensa alueilla. Parhaat kilpaajo- ja metsästysleijonat pidetään yksityisissä talleissa. Kuningattarella on runsaat 300 täysikasvuista urosta. Ne ovat sotaleijonia. Jotkut kuningattaren leijonista on harjoitettu kilpaajoja varten ja jotkut metsästykseen. Hän rakastaa metsästämistä. Ja nyt kun sadekausi on ohi, Nemonen metsästysleijonat ovat varmaan piakkoin kentällä. Mistä te saatte nämä kaikki leijonat? Me kasvatamme niitä itse. Kaupungin ulkopuolella on leijonatarha, jossa naarasleijonia hoidetaan. Nemone ylläpitää sitä, ja jokainen leijonamies, jolla on naarasleijonia, maksaa määrätyn summan niiden hoidosta. Me kasvatamme hyvin paljon leijonia, sillä niitä kuolee useita joka vuosi metsästyksessä, ryöstöretkillä ja sodassa. Katsos, me metsästämme norsuja niiden avulla, ja silloin monet leijonat saavat surmansa. Aatnilaisetkin tappavat vuosittain aika monia, kun viemme leijonamme tenariin metsästämään tai ryöstöretkille. Ja aika monet karkaavat. Karkulaisista useimmat ovat villiytyneenä laaksossa tai tenarissa ja vuorilta on tullut mukaan jotakin villejä leijonia. Ne kaikki ovat hyvin hurjia. Puhellessaan he kulkivat kaupungin keskustaa kohti ja tulivat suurelle torille, jonka kaikilla sivuilla oli myymälöitä. Väkeä oli paljon. Kaikki kansankerrokset ylimyksistä orjien saakka olivat edustettuina myymälöiden edessä ja isolla kauppatorilla liikuskelevassa joukossa. Siellä oli leijonia, joita orjat pitivät näytteillä myyntiä varten, kun heidän jalosukuiset isäntänsä hieroivat kauppoja mahdollisten ostajien toisten ylimysten kanssa. Lähellä leijonan myyntipaikkaa oli orjakaupan lava. Päinvastoin kuin leijonia, orjia sai omistaa kuka hyvänsä, joten ostotarjouksia oli runsaasti. Tartsanin ja Gemnonin pysähtyessä katselemaan, lavalla oli hyvin kookas musta galla.
Mies oli täysin alaston, jotta ostajat voisivat tarkastella, onko hänessä vikoja. Hänen ilmeensä oli yleensä välinpitämätön, mutta toisinaan hän vilkaisi myrkyllisesti omistajaan, joka esitteli hänen hyviä puoliaan. Miehen osoittamasta mielenkiinnosta päätellen, Tarzan huomautti, voisi luulla, että myytävänä oleminen kuin jokin tavara tai nautaeläin olisi hänelle ihan jokapäiväinen tapahtuma. Ei nyt aivan jokapäiväistä, Gemnon vastasi, mutta ei myöskään uutta. Hänet on myyty monta kertaa. Tunnen hänet hyvin, sillä hän on ollut minunkin omistuksessani. Katsokaa häntä, myyjä huusi. Katsokaa noita käsivarsia, katsokaa noita sääriä, katsokaa tuota selkää. Hän on vahva kuin norsu, eikä hänessä ole mitään vikoja. Terve kuin leijonan hammas. Ei ole sairastanut päivääkään eläissään. Ja nöyrä. Lapsikin voisi käsitellä häntä. Hän on niin uppiniskainen, ettei häntä kukaan pysty käsittelemään, Gemnon kuiskasi apinamiehelle. Sen takia minun täytyi päästä hänestä eroon, ja sen takia hän on niin usein myytävänä. Moni asiakas näyttää kuitenkin olevan kiinnostunut hänestä, Tarzan huomautti. Näetkö tuon punatunikkaisen orjan, Gemnon kysyi. Hän on Xerstlen orja ja on tekemässä tarjousta tuosta miehestä. Hän tuntee kyllä miehen. Hän tutustui häneen, kun mies oli minun orjani. Miksi hän sitten haluaa ostaa miehen? En tiedä, mutta orjiahan käytetään moneen muuhunkin tarkoitukseen kuin työhön. Xerstlen ei tarvitse välittää, minkälaatuinen luonteenlaatu miehellä on tai tekeekö hän työtä. Jos hänellä olisi leijonia, voisin ajatella, että hän ostaa miehen leijonan ruoksi, koska tämä luultavasti menee halvalla. Xerstlen orja osti tosiaan gallan, ja Tarzan ja Gemnon menivät katsomaan myymälöiden tavaroita. Niissä oli monenlaisia esineitä, nahasta, puusta, norsunluusta ja kullasta. Oli tikareita, keihäitä, kilpiä, asepaitoja, kypäriä ja sandaaleita. Erässä myymälässä oli yksinomaan naisten asusteita, toisessa hajuvesiä ja suitsukkeita. Oli jalokiviliikkeitä, vihannesmyymälöitä ja lihakauppoja. Lihakaupassa oli kuivattua lihaa ja kalaa sekä vuohien ja lampaiden ruhoja. Näiden myymälän edessä oli vahvat tangot, etteivät ohikulkevat leijonat rosvoisi niitä, kuten Gemnon selitti. Tarzan herätti huomiota missä tahansa liikkuikin. Pieni väkijoukko seurasi häntä koko ajan, sillä hänet tunnettiin heti, kun hän tuli torille. Pojat ja tytöt kerääntyivät hänen ympärilleen tuijottamaan häntä ihailevasti. Miehet ja naiset, jotka olivat olleet edellisenä iltana stadionilla, kertoivat niille, jotka eivät olleet siellä olleet, kuinka tämä outo jättiläinen oli nostanut Fobekin päänsä yläpuolelle ja paiskanut hänet yleisön joukkoon. Lähdetään pois täältä, ehdotti virkonvaltias. En pidä väkijoukoista. Mitä jos menisimme takaisin palatsiin katsomaan kuningattaren leijonia? Katselenkin mieluummin leijonia kuin ihmisiä. Katnin sotaleijonia pidettiin kuninkaallisessa puistossa melkoisen matkan päässä palatsista olevassa tallissa. Se oli sievä, valkoiseksi rapattu kivirakennus. Joka leijonalla oli oma häkkinsä ja ulkopuolella pihat, joita ympäröi korkea kivinen muuri. Muurin harjalla oli tiheässä teräviä sisään ja alaspäin taivutettuja piikkejä, jotka estivät leijonia pakenemasta. Näillä pihoilla leijonat saivat liikuntaa. Siellä oli myös isompi areena, jolla eläintenhoitajat harjoittivat leijonia ylimysten valvonnan alaisina. Areenalla kilpaleijonia totutettiin valjaisiin ja metsästysleijonia opetettiin tottelemaan metsästäjän käskyjä, jäljittämään, hyökkäämään ja tuomaan saaliin. Tullessaan talliin, Tarzan tunsi tutun hajun sieraimissaan. Beltar on täällä, hän huomatti Gemnonille. Se on mahdollista, mutta en ymmärrä, mistä sinä sen tiedät. Kun he kulkivat häkkien editse tarkastellen sisällä olevia leijonia, Gemnon, joka oli edellä, pysähtyi äkkiä ja kysyi, mitenkä sinä menettelet? Eilen illalla tiesit, että erot oli Nemonen luona, vaikka et voinut nähdä häntä, eikä kukaan ollut kertonut sitä sinulle. Ja nyt sinä tiesit, että Beltar on täällä, ja tosiaan tuossa se on. Tarzan tuli seisomaan Gemnonin viereen,
Ja heti kun Beltharin katse osui häneen, peto hyppäsi häkkinsä rautatankuja vasten yrittäen tarttua apinamieheen ja päästi vihaisen karjunan, joka tärisytti rakennusta. Heti saapui paikalle juoksu jalkaa eläintenhoitajia, varmoina, että jotakin oli mennyt vikaan. Mutta Gennon vakuutti heille, että Beltar vain ilmaisi huonoa tultaan. Se ei pidä minusta, Tarzan sanoi. Jos se joskus saa sinut kynsiinsä, se tekee sinusta äkkiä selvää, sanoi eläintenhoitajien esimies. Sitä se selvästikin haluaisi, apinamies sanoi. Se on pahaluontoinen ja ihmissyöjä, sanoi Gennon, kun eläintenhoitajat olivat menneet. Mutta Nemone ei anna sitä hävittää. Aina joskus se päästetään irti palatsin areenalle kohtaamaan jonkun Nemonen epäsuosion joutuneen. Kuningatar saa silloin nauttia syyllisen kärsimyksistä. Beltar oli aikoinaan hänen paras metsästysleijonansa, mutta kun sitä viimeksi käytettiin metsästykseen, se tappoi 4 miestä ja oli vähällä karata. Se on syönyt jo 3 eläintenhoitajaa, jotka ovat uskaltaneet mennä areenalle sitä vastaan, ja se kyllä syö useampiakin ennen kuin jokin onnenpotku päästää meidät siitä eroon. Nemone tuntuu olevan sellaisen taikauskon vallassa, että jollakin kummallisella tavalla hänen elämänsä ja Beltharin elämä ovat kytketty toisiinsa jollain salaperäisellä, yliluonnollisella siteellä, ja kun toinen kuolee, täytyy toisenkin kuolla. Näin ollen ei luonnollisestikaan ole viisasta eikä turvallista ehdottaa, että hän antaisi hävittää tuon vanhan pirun. On merkillistä, että se on ruvennut vihaamaan sinua noin hurjasti. Olen ennenkin tavannut leijonia, jotka eivät pidä minusta, sanoi Tarzan. Toivottavasti ystäväni et koskaan tapaa Beltharia irrallaan. 12. luku. Mies leijona pihassa. Kun Tarzan ja Gennon kääntyivät lähteäkseen Beltharin häkiltä, muuan orja lähestyi ja puhutteli apinamiestä. Kuningatar Nemone käskee sinut heti luokseen. Sinun pitää mennä norsun luo huoneeseen. Jalosukuinen Gennon saa odottaa etuhuoneessa. Nämä ovat kuningatar Nemonen käskyt. Mistä hän nyt on kysymys? Tarzan huomatti, kun he kulkivat kuninkaallisen puiston halki palatsia kohti. Kukaan ei koskaan tiedä, miksi hänet on kutsuttu Nemonen vastaanotolle ennen kuin vasta siellä, Gennon huomautti. Siellä voi saada kunnianosoituksen tai kuulla kuolemantuomionsa. Nemone on oikullinen. Hän on aina kyllästynyt ja aina etsimässä helpotusta kyllästyneisyyteensä. Usein hän keksii siihen merkillisiä parannuskeinoja, niin että tulee ajatelleeksi, onko hänen järkensä... Vaan ei. Tuollaisia ajatuksia ei saa edes kuiskata ystävien kesken. Kun Tarzan ilmestyi palatsiin, hänet heti päästettiin norsunluuhuoneeseen, jossa hän näki Nemonen ja erotin jokseenkin samaan tapaan kuin edellisenä iltana. Nemone hymyili hänelle tervehdykseksi liikuttavan innostuneesti, mutta erotin kasvoilla oli synkän vääristynyt ilme. Hän ei yrittänytkään salata vihansa. Meillä on eräs huvitus tänä aamuna, kuningatar selitti. Olemme kutsuneet sinut ja Gennonin nauttimaan sitä kanssamme. Muan joukkue teki eilen ryöstöretken Tenariin ja sai vangiksi attelaisen ylimyksen. Pidämme vähän hauskaa hänen kustannuksellaan tänä aamuna. Tarzan nyökkäsi. Hän ei ymmärtänyt, mitä Nemone tarkoitti, eikä ollut erityisemmin kiinnostunutkaan. Hän ajatteli Mnutsia ja eilistä iltaa ja mietti, mitä hänen edessään olevan kummallisen kiehtovan naisen ajatuksissa liikkui. Nemone käski erottia. Mene sanomaan, että olemme valmiit, ja varmistu siitä, että kaikki on valmiina meitä varten. Erot punastui ja perääntyi ovea kohti, vihainen irvisti syhän naamallaan. Äläkä pidä kiirettä, kuningatar lisäsi. Ei meillä ole erikoisempaa intoa päästä näkemään sitä huvitusta. Toimikot vain kaikessa rauhassa niin, että kaikki on varmasti hyvin järjestetty. Aivan kuten kuningatar käskee, erot vastasi happamasti. Kun ovi oli sulkeutunut hänen jälkeensä, Nemone viittasi Tarzania istuutumaan leposohvalle.
Pelkäänpä, että erot ei pidä sinusta, hän sanoi hymyillen. Hän on raivoissaan, kun sinä et polvistu minun edessäni ja kun minä en pakota sinua tekemään niin. En tosiaan tiedä itsekään, miksi en pakota, mutta arvaanpa miksi. Oletko sinäkin ehkä arvanut sen? Siihen voisi olla kaksikin pätevää syytä, apinamies vastasi. Ja mitkä ne ovat? Olen utelias tietämään, kuinka sinä selität asian. Muukalaisen tapojen huomioon ottaminen ja kohteliaisuus vierasta kohtaan, Tartsan ehdotti. Nemone mietti hetken. Kyllä vain, hän myönsi. Kumpikin on varsin hyvä syy, mutta kumpikaan ei ole Nemonen hovin tapojen mukainen. Ja käytännöllisesti katsoen nehän ovat sama asia, joten siitä tulee vain yksi syy. Eikö ole toista? On kyllä vielä parempikin syy, Tartsan vastasi. Ja se saa luultavasti sinut olemaan välittämättä laiminlyönneistäni. Ja mikä se on? Se tosiseikka, että et voi pakottaa minua polvistumaan. Kuningattaren silmissä välähti kova katse. Tuo ei ollut vastaus, jota hän oli toivonut. Tartsanin silmät katsoivat häneen herkeämättä, ja Nemone näki niissä huvittuneisuutta. Voi miksi siedänkään tuollaista? Nemone huudahti ja samalla hänen suuttumuksensa suli. Miksi yrität tehdä minulle niin vaikeaksi olla sinulle kiltti? Hän sanoi melkein vetoavasti. Miksi et tule minua puoliväliin vastaan? Miksi sinä et ole kiltti minulle, Tartsan? Haluan kyllä olla sinulle kiltti, Nemone, mutta en itse kunnioitukseni hinnalla, vaikka se ei olekaan ainoa syy, miksi en koskaan ole polvistuva edessäsi. Mikä on toinen syy? Se, että haluan sinun pitävän minusta. Et pitäisi minusta, jos matelisin edessäsi. Ehkä olet oikeassa, Nemone myönsi miettiväisenä. Kaikki matelevat niin, että se inhottaa minua. Kuitenkin olen vihainen, jos he eivät matele. Mistä se johtuu? Sinä loukkaannut, jos sanon, varoitti apinamies. Näinä kahtena viime päivänä olen saanut tottua loukkauksiin, Nemone vastasi alistuvasti hymyllen, joten sano pois vain. Sinä olet vihainen, jos he eivät matele, koska et ole aivan varma itsestäsi. Sinä haluat tätä ulkonaista todistusta heidän alamaisuudestaan, niin että sinulle jatkuvasti vakuutettaisiin, että olet Katnen kuningatar. Kuka sanoo, etten ole Katnen kuningatar? Nemone kysyi asettuen heti puolustuskannalle. Se, joka niin sanoo, saa huomata, että minä olen kuningatar ja että minulla on valta elämän ja kuoleman yli. Jos näkisin hyväksi, voisin tuhota sinut tuossa paikassa. Tuo ei tehoa minuun, Tartsan sanoi. En sanonut, että et ole Katnen kuningatar. Sanoin vain, että käytöksestäsi huomaa useasti epävarmuutesi. Kuningattaren pitäisi olla niin varma itsestään, että hänellä on aina varaa olla suopea ja armelias. Nemone istui jonkin aikaa ääneti ilmeisesti miettien Tartsanin esittämää ajatusta. He eivät ymmärtäisi, hän sanoi viimein. Jos olisin suopea ja armollinen, he luulisivat minua heikoksi. He rupeaisivat silloin käyttämään minua hyväkseen ja mahdollisesti tuhoaisivat minut. Sinä et tunne heitä, mutta sinä olet erilainen. Voin olla suopea ja armollinen sinua kohtaan, etkä sinä silti koskaan yritä käyttää suopeuttani hyväksesi. Sinä et käsitä sitä väärin. Oi Tartsan, minä toivon, että jäisit Katneen. Jos niin teet, voit saada mitä hyvänsä Nemonelta. Rakennuttaisin sinulle palatsin, jonka vain tämä palatsi ylittäisi. Olisin sinulle oikein hyvä. Sinä voisit olla täällä hyvin onnellinen. Apinamies ravisti päätään. Tartsan voi olla onnellinen vain viidakossa. Nemone kumartui hänen lähelleen ja tarttui häntä kiihkeästi olkapäästä. Minä teen sinut onnelliseksi täällä, hän kuiskasi intohimoisesti. Sinä et tunne Nemonea. Odotahan,
tulee aika, jolloin haluat jäädä minun takiani. Erot, Dutse ja Tomos ajattelevat luultavasti toisin, Tarzan muistutti häntä. Minä vihaan heitä, Nemone huudahti. Jos he sotkeutuvat asiaan tällä kertaa, minä tapan heidät kaikki. Minä teen oman mieleni mukaan. Dutse ei saa riistää minulta kaikkea onnea. Mutta älä puhu hänestä, älä mainitse hänen nimeään minulle koskaan. Herot puolestaan, Nemone napsautti sormiaan. Minä murskaan madon sandaalini alle, eikä kukaan kaipaa sitä. Kukaan ei kaipaa erottiakaan. Minä kaikkein vähiten. Olen jo aikoja sitten kyllästynyt häneen. Hän on typerä itsekäs hölmö, mutta onhan hän parempi kuin ei mitään. Ovi aukeni ja erot tuli sisään ilman muuta. Hän polvistui, mutta se oli pikemminkin vain ulkonainen, sisällyksetön ele. Nemone katsahti häneen vihaisesti. Ennen kuin saavut eteemme, kuningatar sanoi kylmästi, pidä huolta, että sinut ilmoitetaan asianmukaisesti ja että me olemme ilmoittaneet haluavamme ottaa sinut vastaan. Mutta teidän majesteettinne, erot väitti vastaan, eikö minulla ole ollut tapana, olet omaksunut huonoja tapoja, Nemone keskeytti. Pidä huolta, että parannat ne. Onko huvitus järjestetty valmiiksi? Kaikki on valmiina teidän majesteettinne, vastasi nolostunut erot. Tule sitten, Nemone sanoi, viitaten Tarzania seuraamaan. Etuhuoneessa he tapasivat Gemnonin odottamassa, ja kuningatar käski hänen tulla mukaan. He kolme kulkivat aseistettujen vartijan edeltäminä ja seuraamina pitkin monia käytäviä ja lukuisten huoneiden halki, ja sitten portaita ylös palatsin toiseen kerrokseen. Siellä heidät saatettiin parvekkeelle, josta näkyi pieni suljettu piha. Rakennuksen ensimmäisen kerroksen tälle pihalle aukeavat ikkunat oli varustettu raskailla ristikoilla. Parvekkeen kaide, jonka takana kuningatar seurueineen istui, oli varustettu alastyöntyvillä terävillä piikeillä, joten piha näytti villejä eläimiä varten tehdyltä pienoisareenalta. Tarzan katseli alas pihaan miettien, minkälaatuista huvitusta oli odotettavissa. Silloin aukeni pihan toisessa päässä ovi, ja nuori leijona astui ulos päivänpaisteeseen räpytellen silmiään ja katsellen ympärilleen. Kun se näki parvekkeelta katselevat ihmiset, se murisi. Tästä tulee hyvä leijona, Nemone huomautti. Pennusta lähtien se on aina ollut kiukkuinen. Mitä se täällä tekee, Tarzan kysyi, tai mitä sen pitää tehdä? Sen pitää huvittaa meitä, Nemone vastasi. Sen luokse pihaan lähetetään kohta eräs katnen vihollinen, se atnelainen, joka otettiin vangiksi Tenarissa. Annatko sinä hänelle sitten vapautensa, jos hän tappaa leijonan, Tarzan kysyi. Nemone nauroi. Sen lupa, mutta hän ei tapa leijonaa. Voi kyllä tappaakin, Tarzan sanoi. Miehet ovat ennenkin tappaneet leijonia. Paljain käsinkö? Tarkoitatko, että mies on aseeton? Tarzan kysyi epäuskoisena. Tietenkin, Nemone huudahti. Eihän tässä suinkaan panna tuonne tappamaan tai haavoittamaan hienoa nuorta leijonaa, vaan tulemaan itse tapetuksi. Hänellähän ei ole sitten mitään mahdollisuuksia. Sellainen ei ole urheilua. Se on murha,